No hyvää iltaa taas kerran, että nyt mä ajattelin puhua Classin tästä chattailusta, että se Classin chattiohjelma on äärettömän kömpelö ja mä otin tähän esimerkkejä, että mitenkä se pitäisi olla hoidettu. Tässä on Irssi, tää on ehkä yksi parhaimpia chattiohjelmia tai irkkausohjelmia, tää on... Jaha, niin joo, mä katsoin, että tää on Windowsilla, mä ajattelin, että ei voi olla, että tää on vaan jokaan asennettavissa myös Windowsille. Mutta tää on tota niin Unixille tehty tällainen chattiohjelma. Mä oon itse käyttänyt tätä sekä Unixilla että Linuxilla. Linuxissa tää oli tosi kätevä, kun asenteli kaikkia kikkulakakkuloita, niin sieltä löytyi heti apu. Että katsotaas vähän miltä se näyttää. Olisiko täällä oikein tuolla verkkosivu. Eli mun mielestä Classin ongelma siinä chatissa on, että se ei tallennu mihinkään. Ja sit siinä on se, että se ei niinku se rullaa väärään suuntaan, se mua häiritsee eniten, eli tässä nähdään tuo aikajana tuolla vasemmalla, niin teksti tulee niin kuin alhaalta ylöspäin. Tuolla näkyy ylhäällä jotain muuta, mutta alhaalta ylöspäin se kuuluu se teksti tulla. Ylhäällä on vanhimmat ja alhaalla on tuoreimmat. Eli jos jostain syystä joutuu jatkaa lausetta tai keskustelua, niin se niin kuin näyttää luontevalta, että kun sitä rupeaa lukemaan, niin se näyttää, että sä lukisit niinku kirjaa, ettei sun tarvi nurin perin lukea sitä alhaalta ylöspäin. Se on niinku mun mielestä iso ongelma tos. Että jotain sille tarvitsisi tehdä, mutta tällainen on niinku oikea chattiohjelma. Mä en tiedä, miksei ne on laittanut jotain tämän tyyppistä sinne. Tähän kannattaa tutustua, jos on vähäkään kiinnostusta irkkailuun. Mä en tiedä, irkkaako enää ketään nykyään, kun on näitä kaiken maailman fasebokseja sun muita, niin tuskinpa ketään enää irkkaile. Ehkä nämä Linux-nörtit vielä jotakin häsää tuolla, mutta kyllä tää on aika kuollut ilmeisesti tänä päivänä. Mutta silloin, kun itse oli aktiivi näitten keskusteluhässäköiden kanssa, niin tämä oli se, mitä käytettiin. Tämä oli niin kuin todella hyvä. Tästä olisi paljon opittavaa vielä. Täällä on näitä teemoja. Oi, kun näyttää herkulliselta, että jotain tämän tyyppistä tuonne Classiinkin kaipaisi. Että sinne voisi vaikka monta eri klaania lykätä, vaikkapa esimerkiksi mun tapauksessa mä haluaisin olla aikuisviihde tietysti, Kaanaa, Finrescue Force ja miksei kansanedustajakin. Ja sitten voisi olla jotain muita tällaisia vastaavia, mihin voisi olla mukana siellä keskustelussa sitten jollakin, jos admin-oikeudet ja voisi lisätä ja poistaa ja näin. Ja se olisi aivan loistava. Mutta nyt on vain yksi random global chatti, joka vierii väärään suuntaan ja yksi normaali chatti, joka kadottaa viestit ja requestit sun muut. No mut me ollaan käytetty nyt, ollaan sitten tehty tällainen pieni kompromissi, kun jengi haluaa kumminkin keskustella, haluaa, että niinku tekstit säilyy ja voi lähetellä ehkä kuviakin ja näin, mutta me ollaan ruvettu käyttää Lineä. Viimeistään asenneltiin porukoille tuolla Kaanaan puolella, että jos joku on Kaanaasta ja katsoo tätä videoa, niin tää kannattaa asentaa ja tällä on aika mukava chat, täällä pystyy lähettelemään viestejä ja nää chatit säilyy täällä tosi kauan, että ihan jees ohjelma, mutta se siitä vuorotuksesta, mä odottelen täällä joukkoja odottelen, että kun pitäisi päästä hyökkimään. Täällä ilmeisesti kaikki odottelee joukkoja. Mä pistin paistumaan.
Oho, no pistin paistumaan tota niin. Jotakin tänne, että jos se meni 30 minuuttia saa tota laavaa, niin sitten mä en tiedä mitä mä sitten teen. Mulla on vaan kalleris tuolla odottelee systeemit. Sen takia mä oon näin rohkea, että mä uskallan mennä pois tästä tilasta ilman, ettei mua pelota, että mun, jos mä saisin sen joukon tänne, niin se ei kyllä kuole, kun muun ei hyökätä. Ja jos muu hyökätään, niin ne hyökkäykset on tätä luokkaa, niin kuin tossa ylhäällä. Että semmoista. Tuolla näkyy alempana aamuisimpia hyökkäyksiä. Mulla oli silloin jotain. Niin mä keräsin tota niin tänne labraa vähän. Mä pistin healing spellin menemään sinne, että goho-hyökkäyksiä pääsis vetellä. Mulla on aivan kamala ääni lähtenyt, kun mä oon vetänyt niin rajuja treenejä. Ja sitten on vähän työpaikalla sellaista pientä home-ongelmaa, että siellä on, me ollaan sellaisella home-työmaalla, että se pistää vähän yskittämään, mutta kyllä tästä toivutaan, että heti kun mä saan joukot, niin mä vedän live-raidin, että odotellaan sitä, mä katkasin tähän, niin katsotaan heti. Eli nyt on jengi kasassa ja pitäisi mennä ilmasta tähän beissiin. Tähän näyttää tota niin, mä kattelin tätä, niin tää on lähestulkoon TH-kaasi. Täällä on kutosen AD:t ja lähinnä mikä pistäisi sen silmään, niin on kutosen AD:t ja sitten tota niin 9 AQ. Oikeastaan muuta sellaista kiinnekohtaa. Täällä nyt ei ole tuo klaanilinna, siellä näyttää olevan 30 ukkoa, että mitä lie. Tää on TH8 puolikas. Mä en oo tosiaan ilmasta hyökkinyt oikein. Voi sanoa suoralta kädeltä paljon paskaakaan, että tää menee ihan niinku ihan ulapalla, että mulla on ideana, että mä tiputtaisin laava about tohon. Sit se ottaisi nämä arsutornit messiin. Tähän menee ihan niinku arvailuna. Ja lentäis kohti tota. Ja niin tähän mä tiputan 2 laavaa, siis tähän lähettyville about näille paikkeille. Ja palloja perään. Sitten kun mitä lie tulee täältä klaanilinnasta, niin ne kuolee. Nää laavat tähän tulitushässäkkään ja tohon AQ:hun ja kaikkeen. Ja sitten ne poksahtaa ja toivon mukaan tuhoa ton AQ:n. Mä laitan reitsin siihen päälle. Sitten mä tiputtan samanaikaisesti hyvin. Mä en tiedä oikein mitä mä teen. Tiputtaa, kun tuo fööni pruuhtaa tonne ja toi tonne, niin pitäisikö mun lähteä tältä sivulta? Mä en tiedä. Tiedätkö, että mä oon ihan avuton näissä ilmahyökkäyksissä. Maata pitkin mä osaan hyökätä hemmetin hyvin. Mutta ilmasta en yhtään. Mutta lähdetään kokeilemaan. Mä yritän nyt tuolta sivulta tulla. Toi nyt on tärkein, toi AQ ja klaanilinna. Ne kun saa läjän, niin on olla aika vahvoilla. Tietysti noin AD:t pitää saada läjään. Jos mä lähtisin vaan tältä sivulta. Tosta. Sitten mä tiputtaisin, antaisin näiden hetken aikaa häsätä. Sitten mä tiputtaisin tänne ja vaikkapa tohon. 10 palloa molempiin. Vitsi kun menee vaikeaksi. Lähdetään kokeilemaan. Mulla on reitsi ja sit mulla on tosiaan kinkku upissa, mutta sen nyt ei pitäisi haitata tää kovin paljon. Lähdetään kokeilemaan. Katsotaan kuinka äijän käy. Eli otetaan klaanilinna. Se tonne ja tuo tonne ja sitten pallo ja rivi. Noin, sitten reitsi. Sitten tiputetaan
tonne ja tonne ja pallot sinne. Näin. Reitsi. Reitsi. Tää meni vituiksen näkee jo nyt. Ota poisoni tonne. Yritetään vielä tsemmata. Vittu, tää meni ihan pipariksi. Aivan pipariksi. Saankohan me edes yhtä tähtiä? Ei ole paljon jälkipolville kerrottavaa kyllä tästä hyökistä. Tuleeko yksi tähti? Mä sain kyllä kaikki AD:t alas. Ei, onko täällä? Ei, on tuolla vielä Tesla. Selviääkö ne siitä? Ei taida selvitä. Selvis. Oliko se viimeinen defu? Ei vitsi, tuolla vielä aarasutornikin. Se siitä. Mä oon tuolla noin pari laavapappia, mutta ne ei paljon lämmitä. Minuutti aikaa. Vitsi, kun tää arsutorni jäi tonne. Tästä olisi voitu. No on tuolla kyllä niin paljon näitä rakennukset. Saisiko ne tiputat tuotan tehon? Kaksi pappia. Ei kyllä 40 sekunnissa millä. Olihan kamala höyki. Ei auta. Katsotaan nyt tää loppu. Vitsi, kun menee kauan tuon. Se kyllä lentää tuosta tuohon THlle, mutta eipä paljon lohduta. Ei tää oikein. Tää ei mennyt niinku piti. Oli ihan surkea hyökkäys. Mun pitäisi oikeesti reenata tota ilmajuttu. Ei tää oikein nyt. Tää ei oikein aukea meikällä. Yksi tähti. Ei siinä mitään. Ei vitte chattia avata, meni niin surkeasti. Käydään nyt merkkaas. Käydään merkkaas. No tässä on lohdutuksen sanana, että ei täällä kyllä kenelläkään mullakaan on mennyt hirveän viettä. En ollut ainut, mutta toi oli vähän niinku alaspäin hyökkäys, että kyllä ton olisi pitänyt mennä. Mitä tää nyt latailee? Otetaan uusiksi. Muuttava merkka ja nuolee haavoja. Se on moro.